Tässäpä nyt ennakkokatsaus tähän noutopöytään. Täällä on vähän muutakin kuin kätkeilytarvikkeita. Tässä on retkeilyvälineitä, 2-3 kertakäyttögrilliä, sytytyspaloja, öljypohjaisia ja sitten on myöskin 2 kappaletta oikein myrskyssä syttyviä. Sitten on tämmöinen keittotuli, puukalikka, jolla yhdet kahvit keittää, pakki, 2-3 lusikkahaarukkamysteeriota, rautalankaa, sitten tämmöiset uraat, sitten puukiekkoja, vanha sateenvarjo, sitten askarteluun, katkarakennukseen, jäätelötikkuja, vanhoja käyttämättömiä hiomanauhoja ja sitten tässä on erilaisia pylpyröitä, joita voi käyttää kätkön ovensijoina. Siellä on sitten pinssejä, merkkejä, bar-ihkusta ja poikaa omasta eventistä ylijääneitä oluttölkkejä, saranoita, muuta somistemateriaalia, sitten kätkön rakennus- ja maastoutustavaraa, siellä erilaisia pintamateriaaleja, joilla voi saada kätkön maan näköiseksi, puita. Sitten on valmiita leimasimia, ja sitten vanhat akryylivärin jämät, logikirjoja, sitten Halloween osasto siinä ja sitten kaiken maailman kamomateriaalia, hämähäkkejä, perhosia, sitten logikirjan koteloita, erilaisia lukittava PET-putkilon kansi, kamokivi, saranoita, mysteerilukko, verinäyteputkia, saranoita, aluslevyjä, silikaa, muovipurkkeja ja sitten jo aikansa eläneitä, eihän näitä enää paljon käytetä, näitä filmipurkkeja, irtohihnoja, paracord-narua, 1 pikku pönttö, PET-putkilon jämiä ja sitten on 3 kappaletta valmiiksi sahattuja ja pönttötarpeita. Siellä on ruuvit ja saranat ja kiinnitysreimit valmiina. Sitten täällä yläkerran osastolla siellä on pari USB-jatkojohtoa ja sitten tulee tämä magneettiosasto. Siinä on erilaisia valmiita magneettikätköjä ja sitten erilaisia magneettejakin, eri vahvuisia. Ja sitten siellä on vielä parit liukuestekengät tai kengän pohjalliset ja sitten on noita sahattuja logoja ja vielä jääkaappimagneetti muutama ja PET-putkilokin muutama löytyy ja on siellä vielä yksi heijastinkamokin. Että tämmönen pöytä.